Hyvä Veja! No niin! Ja liikettä pää pystyy, ei lähe! Hei, paina selälleen se! Roja! Eteenpäin, ota kiinni eteenpäin! Kömmi, eteen! Pää ylös! Pää ylös, eteenpäin! Hyvä! Hyvä, ja nyt heitto kiinni ja lähtee. Ota punaisen lenkki kiinni. Kiinni vaan lähtee, nyt lähtee! Lonkka alle! Kiinni vaan! Kiinni! Kiinni vaan! Kiinni! Hyvä! Käy kiinni! Hyvä! Siitä vaan! Ota kiinni! Työnnä! Ota lenkki kiinni. Mennä lenkistä. Mene, hyvä siihen jää! Nosta päästä, nosta niin paljon kuin jaksat!